Moi kaikki, mä oon Koskipalon Niina ja mä toimin täällä Intolla keskustan kehittäjänä. Sen lisäksi mä autan yrityksiä löytämään liiketiloja ja toimitiloja ja sparraanen yritysten liiketoimintaa ja onhan mulla sormeni pelissä myös tuossa meidän toritoiminnassa. No, keskustan kehittäjänä mä järjestän keskustan yritysten kanssa erilaisia kauppatapahtumia. Lisäksi tavataan kuukausittain aamukahvien merkeissä ja mietitään yhdessä, että mitä kaikkea kivaa tuolla keskustassa voitaisiin tehdä. Ja toimin lisäksi vähän tämmöisenä viestin välittäjänä kaupungin talon ja yritysten välillä, että se tieto kulkisi kaupungin talolla, tiedettäisiin, mitä yritykset kaipaa ja toisaalta yritykset sitten tietäisivät, että mitä kaikkea tuolla kaupungin talolla suunnitellaan myös keskustan kehittämisen puitteissa. Sen lisäksi aika semmoinen konkreettinen toimenkuva mulla on auttaa yrityksiä löytämään heille sopivia liike- ja toimitiloja. Ja vastavuoroisesti autan sitten taas meidän Seinäjokisia kiinteistön omistajia löytämään uusia vuokralaisia heidän tiloihinsa. Missä mä erityisen hyvä? Mä oon erityisen hyvä toimimaan nopeasti, oli asia mikä tahansa. Että pyrin saamaan asiat liikkeelle ja löytämään oikeita henkilöitä. Että en tiedä itse kaikesta kaikkea, mutta lupaan aina auttaa löytääkseni oikean henkilön. Innostun aina siitä, kun me saadaan tänne keskustaan uusia toimijoita. Mä innostun myös siitä, kun nykyiset toimijat vaihtaa uuteen paikkaan, koska muutos on aina hyvästä.